Kinoalueen kaunis Massima taustallaan. Donatello ja Piplap kiitävät eteenpäin. Vittu, napataan poneja. Haistakaa vittu taksarin mussu tai jata. Sun pitäkää teessä, sun pitäkää peiketä maailma täysin uus. Vittu tuskin, kun sä vapettaa saat, et hävitä voi. Ei oo helppo sulle tähän ruuhtiin. Rarity, Pokemon. Se voi tehdä voimakkaan korvan radiskauksen. Parasta. Kun annat minulle Pedigree Dentastixin, sen muoto ja vaikuttavat aineet auttavat vähentämään hammaskiven muodostumista jopa 80%. Pedigree Dentastix. Wow, puhuva kone. Eureka! Mepä löydettiinkin. Eureka! Hei, tuo sininen Pokemon on saatavan paska. Mikään ei ole niin jännää kuin uudet Piplap delaa. Okei, ja miehen on tehtävä mitä miehen on tehtävä. Ja me kaksi voidaan kyllä tehdä se ilman naisiakin. Hei! Ai! Tuota linnunpesässä on... Ahus. Mun oma on mun oma ja sun oma, sekin on mun oma. Kaikki mikä oli sun on nyt mun. Jos sä... Lysti on ja tiedät sen, niin